Niin kuin kytös on pari aika tasaista suoritusta, mutta se ei varmaan ihan liikaa lämmitä kuitenkaan. No ei se lämmitä, että kyllä molemmissa hypyissä oli niinku puutteita ihan selkeästi ja varsinkin tässä toisessa, että oli hirveä ryntääminen lentämään tuolta keulalta. Mutta sai nyt kuitenkin täyden kisa hypättyä, että se nyt oli ihan hyvä. Miten lähdetään rakentamaan tästä seuraavaa kisaa kohta? Me jäädään tänne reenaamaan muutamaksi päiväksi ja saadaan tehtyä hyviä reenejä ja sitten lähdetään ensi viikon kisaamaan taas. Yes, kiitos paljon. Kiitos.